Hei, tiesitkö, että nimeni on Kristel CH:lla? No, syntymätodistukseni sanoo, että näin on. Siellä myös sanotaan, että kotipaikka pyyhtää eikä harmita yhtään. Oli herramme vuosi 2002, kun putkahdin äitini pyhimmästä, punakkana ja jäntevänä. Pienestä pitäen olen tykännyt piirtää, valokuvata ja olla tietokoneen äärellä pelaamassa tai editoimassa, mutta tyydyn myös kissavideoiden katselemiseen. Tässä on mun lempimirri Simo. Rest in peace. Pääkaupunkiseudulle muutin vuonna 2021 saatuani tarpeeksi maalaiselämästä ja 2 isoveljestäni. Mutta pääosin uusien mahdollisuuksien perässä. Jos kiinnostuit ja haluat tutustua tarkemmin, ota yhteyttä kasvatusten koulussa, maassa, merellä tai ilmassa. Tai ota yhteyttä ruudulla näkyvään numeroon nyt.